Hei, nyt mä kerron 10 syytä, miksi maalaustyöt kannattaa antaa tuplapensseleille. Ammattimaalari tietää muun muassa, millaiset maalit sopii juuri sinun kohteeseesi ja saat apua myös värien valinnassa. Maalaustyöhön tarvitaan monenlaisia välineitä, mitkä ammattilaiselta löytyy tavallisesti jo valmiina. Esimerkiksi tällaisen rakennustelinen viikkovuokra voi olla useita satoja euroja. Ammattimaalari hoitaa maalaustyön laadukkaasti ja nopeasti. Tuplapensselien maalauskohteet valmistuvat keskimäärin 3 päivässä. Talonmaalaus on kokemattomalle paitsi vaativa ja pitkäkestoinen työ, siihen liittyy myös monenlaisia turvallisuusriskejä. Tuplapensseleillä on vakuutukset mahdollisten onnettomuuksien varalle ja annamme työlle 3 vuoden takuun. Kun otat ammattilaisen maalaaman kohteesi, voit saada jopa tuhansien eurojen edestä kotitalousvähennystä. Anna tuplapensselien hoitaa kohteesi maalaustyöt ja käytä aikasi vaikkapa kesälomasta nauttimiseen. Ota yhteyttä.